Finkinun ketjujohtaja Ismo Määttä, olette joutuneet Lappeenrannassa kohun keskellä sen jälkeen, kun päätitte lopettaa elokuvateatterin Nuijamiehen ja Kinoalan toiminnan. Finkinu on syytetty muun muassa kilpailijan ulosostamisesta ja vanhojen teattereiden arvoesineiden tuhoamisesta. Onko kohu ollut mielestäni oikeutettu? No, näiden asioiden takia, jotka nyt on ollut viimeisen kuukauden aikana esille, Finkinu on tänään tullut Lappeenrantaa, antaa tästä lehdistöhaastatteluja ja kertoo oman versionsa näistä asioista. Näistä asioista mielestämme on paljon väärää tietoa myös ollut julkisuudessa esillä, ja tänään me haluamme korjata myös niitä. Niin, viimeisin kohu nousi siitä, kun tyhjensitte teatterit vanhoista kalusteista. Minkä takia nämä tavarat vietiin pois, vaikka tieto siitä, että rakennukset mahdollisesti suojellaan, oli olemassa? Joo. Kuten olemme aikaisemmin jo sanoneet, liittyen tähän vuokrasopimuksen päättymiseen, irtaimisto on ollut Finkinun omistamaa. Olemme käyneet osana tätä vuokrasopimusneuvottelua ja kiinteistön omistajan kanssa myös keskustelun siitä, mitä tämä irtaimisto pitää sisällään, ja että me olemme, että se on vuokrasopimuksen mukaista, että ne viedään sieltä sitten vuokrasopimuksen päättyessä pois. Eli olemme toimineet sen mukaan, mitä vuokrasopimus meiltä on edellyttänyt. Niin, tässä on ollut tietoja, tai te sanoitte, että kalusteet on varastoitu asianmukaisesti, mutta on liikkunut myös tietoa, että jotain olisi viety ihan kaatopaikallekin. Missä kalusteet tällä hetkellä on? No, olemme tänään antaneet ja tulemme antamaan mediolle tarkan selvityksen ja näkemyksen, että tämä irtaimisto nimenomaan on asianmukaisesti varastoitu, ja se on tällä hetkellä Finkinun varastossa. Tässä oikeastaan koko tämän prosessin aikana siitä lähtien, kun ostitte elokuva Luotolan liiketoiminnan ja sitä seuranneiden tapahtumien jälkeen, monelle ehkä syntynyt sellainen kuva, että Finkinu ei ole toiminut täysin rehellisesti kaikissa käänteissä. Oletteko puhunut totta koko ajan? Olemme puhuneet totta koko ajan, ja myös sen takia olemme tänään tulleet julkisuuteen näyttämään osittain dokumentein, että se, mitä me olemme puhuneet, pitää paikkansa, ja tarvittaessa antamaan myös lisätietoa kohua aiheuttaneista asioista. Kiitos.